Partala on pieni omaleimainen noin 250 asukkaan kylä Keski-Suomessa Jämsän kaupungissa. Sankat metsät, pienet peltotilkut ja vaihteleva maasto tervehtivät Partalaan tulijaa. Kylä jakautuu kahteen osaan, Alapartalaan ja Yläpartalaan. Alapartalassa asuu suurin osa kyläläisistä ja siellä sijaitsee Partalankosken kyläyhdistyksen omistama Partalan koulu, joka toimii monien tapahtumien keskuspaikkana. Syysmarkkinat ja Partalan kirmaisu on jokavuotinen perinne ja kokoaa kylälle useita satoja ihmisiä nauttimaan leppoisasta markkinatunnelmasta. Satunnaiselle vierailijalle Partala tarjoaa mahdollisuuden vaikkapa rauhalliseen pyöräilyreittiin vaihtelevassa maalaismaisemassa, kosken kuohujen ihailuun Partalan koululla tai oikean seikkailun kanottiretken muodossa. Matkailija voi aistia kylän leppoisan ja vieraanvaraisen ilmapiirin. Myös tutustuminen kylän huopatehtaisiin tarjoaa elämyksiä jokaiselle. Meidän yrityksen juuret lähtee vuodesta 1921, milloin meidän isoisä on perustanut tämän yrityksen. Tehdään huopajalkineita sisä- ja ulkokäyttöön, mitä ollaan tehty koko yrityksen historian ajan. Sijainti täällä Partalan kylällä on meitä miellyttänyt. Täällä on hyvä asua ja yrittää. Tänä päivänä yrityksemme työllistää vähän toistakymmentä henkilöä ja tuotteita myydään kattavasti ympäri Suomen marketeissa ja erilaisissa kivijalkakaupoissa. Pieni osa yrityksemme tuotteista menee myös vientiin. Ollaan Vaatekniikka Aaltonen Oy:n halliedustalla ja mun nimi on Heikki Aaltonen ja me tehdään tämmöisiä suuntaporauksia tällä takana olevalla laitteella. Eli asennetaan muoviputkia tie- ja vesistöjen alle, rautateitä myös. Ja semmosia pystytään asentamaan ja matkat on sitten 2 metristä 250 metriä, että pystytään tekemään pisempiä porauksia myös. Suurimmat asiakkaat on varmaan sähköyhtiöt ja teleoperaattorit. Laitetaan sähköpiuhaa ja kuitua tonne maa alle, niin niille pääasiassa. Sitten on myös vesilaitoksia, eli vesijohtoa ja viemäreitä. ...1927 perustettu tälle tontille, missä ollaan. Ja Jalmari Alho vaimonsa Saiman kanssa ovat perustajapariskunta neljännessä polvessa tällä hetkellä. Valmistetaan perinteisiä huopatossuja sisä- ja ulkokäyttöön ja sitten lampaavilla mukautuu aika moneen, että nykyään sitten sen tarpeiden mukaan niin kehitellään uusia tuotteita. Aika paljon kuunnellaan uusien tuotteiden osalta niin ihan mitä asiakas haluaa. Katsotaan ajankohtaisia trendejä mitä on ja itse niitä suunnitellaan ja tehdään ja toteutetaan. Mä oon Vesa Suosaari. Ensin hiekkapuhalleltiin ja maalailtiin. Sitten näitä on tullut näitä kaikkia rekvisiittaa matkaan mukaan vuosien saatossa. Mä vuokrailen matkailuautoja, asuntovaunuja, auton kuljetuskärryjä, henkilöauton peräkärryjä, merikontteja ja pakettiautoja. Ja sitten askartelen jotain pieniä töitä siinä sivussa. Partalan kylän halkaisee Nytkymenjoki, joka alkaa Nytkymenjärvestä ja päättyy Päijänteeseen. Joessa on 8 koskea, joista suurimmat ovat Juveninkoski ja Jopotinkoski. Juveninkoskelle on Partalan kosken kyläyhdistys kunnostanut näköalapaikan opastauluineen. Joen rannalta löytyy myös Jokelankosken mylly, joka on yhä toimintakunnossa, vaikkakaan ei toiminnassa.
Jämsästä löytyy useita kokemisen arvoisia rotkomuodostelmia, joista kaksi, Vororotti ja Mullikkarotti, sijaitsevat Partalan kylällä. Vuoret ovat yksi Partalan tunnusmerkeistä. Partalassa on 7 vuorta, joista tunnetuimmat ovat Matkosvuori ja Virstavuori.